Mä ehdin ajaa Whiteen Decoy sähköpyörällä 3 vuotta ja mä olin siihen tosi tyytyväinen. Decoy oli ensimmäisiä selkeästi niin kuin aggressiivisella geometrialla olleita, eli alamäkeen tai teknisempään, nykyään sanottaisiin enduro-tyyppiseen ryskäämiseen tarkoitettu pyörä. Ja mulla on kaiken kaikkiaan kauhean vähän siitä kitistävää. Kuten varmaan jokainen maastopyöräilijä, niin joka vuosihan sitä tuli tsekkailtua, että mitäs uutta maailmalla olisi ja olisikohan nyt jo aika päivittää seuraavaan sähköpyörään. Semmoista varsinaista vimmaa ei kuitenkaan missään vaiheessa sitten syntynyt, paitsi tämän kesän lopussa. Mitäs silloin tapahtui? Mountainbiker julkaisi ensimmäisen kevyt sähköpyöränsä. Kyseinen vehje kantaa nimeä Neat ja kurkataanpa miltä se näyttää. No, hyvän näköinen pyörähän se on, mutta mikä sai mut päivittämään siihen? Mun täytyy ehkä avata vähän sitä, mihin mä käytän sähköpyörääni. Mä en tee sillä maratonilenkkejä. Ja pitkän aikaa suuntaan tuntunut olevan päinvastainen kuin mihin mä kaipaisin. Eli pyöristä on tullut yhä painavampia ja niihin on laitettu koko ajan vaan isompia moottoreita ja isompia akkuja. Tuossa Decoyssa oli 500 wattituntinen akku ja rehellisesti sanottuna en koskaan varmaan käynyt sillä lenkellä, jossa mä olisin käyttänyt yli puolet siitä akusta. Ison akun kaverina tulee paljon painoa ja toi Decoy-paino varmaan mun paksujen kumien ja inserttien ja muiden lisäämisen jälkeen lähemmäs 25 kiloa. Mä vaihdan jatkuvasti sen välillä, että mä käyn bikeparkissa, jolloin mä käytän mun alamäkipyörää ja sitten mä käyn esimerkiksi LKP:ssä tai Maltsussa ajamassa sähköllä, hyppimässä, ajamassa alamäkeä ilman hissiä. Eli loppujen lopuksi aika samantyylistä käyttöä. Toki mä ajan myös paljon teknistä lähipolkua, mutta sielläkin se painottuu ehdottomasti siihen, että mä haluan löytää hankalia paikkoja, mutta mun lenkit ei kestä hirveän kauan. En aja siis koko päivän neulaspolkusettejä. Tästä syystä kevyt sähköpyörät kiinnosti mä kovasti ja itse asiassa ensimmäinen iso yhteistyö, jonka mä tein tälle kanavalle, oli Specialistin kanssa, jolloin me tsekattiin Ryynäsen Tarmon kanssa Levo S:llä. Ensimmäiset Levo S:llät tuli kuitenkin vaan 35 Nm väännöllä olevilla moottoreilla, siinä missä Decoyssa esimerkiksi on 85 Nm, toisin sanoen tehoero oli aivan dramaattinen. Nyt uuden sukupolven kevyt sähköpyörät sisältää moottoreita, jotka tuottaa vääntöä 50-60 Nm. Niitin tapauksessa se on 50. Ja se alkaa olla jo niin lähellä täyssähkön vääntöä, että kun siihen yhdistää sen, että painosta lähtee 5-6 kiloa pois, niin se kiinnostaa kovasti mua. Ja itse asiassa kun katsoo taulukosta, en ole itse vielä mennyt vaakaan noiden pyörien kanssa, mutta Mountainbiker ilmoittaa mun alamäkipyörän Summum R:n painotuksi 17,9 kiloa ja tämän mun uuden kevyt sähkön Neat R:n painoksi 18,9 kiloa. Toisin sanoen niissä on käsittämättömät kilo painoeroa, toisessa kuitenkin on moottori ja akku. Tämän pitäisi ehdottomasti helpottaa merkittävästi sitä pyörästä toiseen vaihtamista, on se sitten teknisen juurakon läpi ryskääminen tai pyörän
poikittain saaminen hypätessä. Niin tärä tulee Foxin performance keulalla 160 mm joustoa ja uudella Flowtax takaiskarilla, jossa on 150 mm joustoa. Vanhaa pyörää verrattuna mulla takaiskari päivitty DPX2:sta Floatti-X:ään, joka on selkeä parannus. Toi Floatti-X on nyt sieltä X2 ja DPX2 välimaastosta kooltansa. Ja vaikka edessä keula pysyy sinällään samana, niin rytmistä performanceen vaihtaminen tarkoittaa sitä, että keula on tehty selkeästi kevyemmästä alumiinista. Se on aika ymmärrettävä valinta silloin, kun haetaan mahdollisimman kevyttä sähköpyörää. Kaikki niitä versiot on kokonaan hiilikuiturunkoisia ja ton niitä R:n rungon paino on käsittämättömät 2,3 kiloa. Sen lisäksi, että kaatosateet on pitänyt pois pyörän selästä viime päivät, niin rehellisesti sanottuna en olisi päässyt muutenkaan, koska mä en nappaa tuota pyörää ihan vaan paketista ulos ja metsään, joten tsekataan nopsaa läpi, mitä asioita mä teen ennen kuin mä lähden ton pyörän kanssa ensimmäiselle lenkille. Pyörä tulee ilman polkimia ja siihen mä valkkasin Racefacen Atlas-polkimet. Niitä mä oon käyttänyt nyt jo monta vuotta useissa eri pyörissä. Tykkään niistä kovasti. Ne on sekä nätin näköiset, että pitoa on aivan törkeästi. Gripeiksi vaihdan Odin dreadlockit. Niitä mä oon myös käyttänyt kasapuosia tässä, enkä oikein enää tahdo muuta käyttää. Nää on tietenkin hirveän mieltymyskysymyksiä, mutta toi on semmoista supertahmeita, pehmeitä kumia, joten siinä ei oo kuvioita tai sahalaitopintoja, jotka hiertäis käsiä, vaan sen sijaan se on vaan hyvin pehmeitä kumia. Renkaissa niitä R tulee defaulttina Maxxiksen DHR-yhdistelmällä molemmat Exo Plussana. Mä vaihdan eteen Assegain Exo Plussalla ja taakse vähän paksumpaa kumia eli DHR Double Down Casingillä. Molempiin renkaisiin sullotan sen lisäksi Pepin R Evolution insertit. Meikäläinen ei osaa ajaa pyörällä asiallisesti, joten vaanteita suojatakseni lyödään sinne inserttiä. Vedin päälle myös kasan suojateippiä. Toi pyörä on törkeen hyvän näköinen, mutta haasteeksi osoittautui se, että kun se on mattapintainen, niin siihen ei viitti vetää mitään kiiltävää teippiä. Makoffilta onneksi löytyi Frame Protection Kitti mattana, joten laitettiin se paikalleen. Edellisestä sähköpyörästä nappasin Vanapin työkalun, joka integroidaan sisään tuohon keulaan. Se on kiva, että työkalut on aina mukana helposti ilman, että tarvitsee kantaa mitään lisäreppuja. Laitoin tuohon keulaan myös pienen lokasuojan, kun kertaalleen on tottunut noihin Foxin omiin, jotka saa ruuvattua paikalleen sen sijaan, että virittelisi jotain läprykkää noilla nippusiteillä paikalleen, niin on vaikea vaihtaa enää mihinkään muuhun. Noi on tukevia ja pysyy hyvin paikallaan ja ei naarmuta hiekassa ja loskassa uidessaan niin pyörän maalla ja nippusiteillä. Ainoa osa, mikä tuossa pyörässä vähän arveluttaa ja josta osa arvostelijoita on antanutkin kritiikkiä, on se, että siinä on SRAMin G2-jarrut, mutta se, mitä mä nyt oon ehtinyt tuossa lukea, niin G2, ne on virallisesti niin kuin Guiden seuraava sanansaattaja, mutta pysäytysteho on nelimäntäisinä, niissä pitäisi olla saman verran kuin Kode-jarruissa, eli isoveljessä, ja modulaation pitäisi olla tosi hyvä. Katsotaan, joutuuko vaihtamaan tilalle formula-jarruja vaiko eikö, mutta pistetään noin nyt ensin testiin. Syksy on tulossa ja mä ajattelin taas ajaa talven läpi, joten vaihdetaan suoraan samalla sintratut eli metalliset jarrupalat. Eiköhän siinä ollut tarpeeksi lätinöitä, mennään testaamaan pyörää. No niin, se olisi LKP ja neitsyt lenkki uudella kevyt sähköllä. Heti joku kauhea ylisuorittaminen ja kuski paskaksi ja pyörä paskaksi ja mitä näitä nyt on. No, ylisuorituksiin ei onneksi sorruttu ja kaikki pysyvät ehjänä. Haluan testata pyörääni kolmessa asiassa. Hyppimisessä, siihen tämä järven päästä löytyvä lumenkaatopaikka on täydellinen.
hissittömässä alamäkipyöräilyssä, siihen paras paikka on Malminkartanon jätemäeltä löytyvä bike park, joka sijaitsee vain muutaman minuutin päästä kodistani, ja kolmantena tekniset polkuajat lähimetsissä. Jotta videoistani ei tulisi poskettoman pitkiä, jaan tämän uuden pyörän testailun useampaan jaksoon. Ensimmäinen vietetään no. täällä LKP:ssä. Kyllähän se lentää. Täytyy sanoa, että hyppimiseen painonmuutos vaikutti juuri niin paljon kuin olin toivonutkin. Pyörä oli dramaattisesti helpompi ja nopeampi veivata ilmassa. Mondraker laittaa tämän pyörän enduro-kategoriaan. Geometria oli juuri sopivan aggressiivinen, että olin jo muutaman laskun jälkeen kuin kotonani uuden pyörän kanssa. Tää on ihan älytön, kuinka paljon kevyempi tätä on veivata ilmassa, kun se 5-6 kiloa lähti pois. Niin. Täällä LKP:ssä kevyt sähkö oli täydellinen väline, mutta miten se pärjää Malminkartanon todella jyrkässä nousussa ja riittääkö akku tyypilliselle metsälenkille? Näihin kysymyksiin joudutte odottamaan vastauksia seuraavaan jaksoon. Alkaa pimeys saapuu LKP:hen ja me ollaan tarjottu ensikyydit niitille. Vitsi, että on aivan huikeasti paljon kevyempi veivattava hypyissä ja sitten täytyy nostaa vielä toi Flowtax, joka tossa on iskarina. Mulla oli edellisessä DPX2 ja ne on kyllä aivan eri planeetalta. Toi on niin pehmeä ja miellyttävä ajaa ja hypätä verrattuna siihen DPX2. Hyvä, pistetään seuraavassa jaksossa tarjolla myös metsälenkkiä ja vähän Maltsu DH:ta. Siihen asti, morjens! Joka akkutesti, vajaa 2 tuntia ajamista LKP:ssä. Akku on jäljellä 78%.